Kiinalaiset ovat erittäin ylpeitä tuoreista raaka-aineistaan ja kalamarkkinat on luonnollisesti oikea paikka etsiä uusia kokemuksia. Tänään suunnataan Laofaushanin markkina-alueelle, joka sijaitsee Hongkongin ja Manner-Kiinan rajalla. Täällä on kuivattuja kaloja, tuoreita kaloja, kuivattuja äyriäisiä, kotiloita, tuoreena, semiperversin näköisiä merietanoita ja viimeisimpänä laiturin nokassa on tarjolla tuoreita oistereita, mitä paikalliset kalastajat hakkaa auki pyynnöstä. Ja tiedättekö mikä on paras homma tässä koko kalamarketissa? Sä voit kävellä mihin vaan puljuun ja ostaa ihan mitä vaan. Kävellä paikalliseen ravintolaan ja ne duunaa sen sulle. Saat itse päättää mitä siihen tulee, mitä se tehdään ja sä pistät sen vaan poskeen.